aamu sisälläin. Se minkä sai mun isältäin. Täällä hallin hiekasta nous. Jalkatalo kenttien superbonus. Juhliakin nähtiin jo tänään Bolt-areenan viheriöllä. Ei siellä Andersen valmiina laittamaan pallon peliin. Ja siitä lähtee käytiin miesten ykkösen kamppailu. Varmasti sitä keskityspalloa sinne haetaan. 16 sisään. Siinä ei tarvitse mikään kova ennustaja olla. Lopulta Christ kyllä Andersen sen antaa. Andersen. Hyvin on kuitenkin HJK-puolustus siellä mukana. Nyt liukastuu pahaa paikkaan. Ja nyt tulee sitten Meriluoto. Ihan pääsee yksi läpi Meriluoto pallossa. Ampuu vasurilla. Valitettavasti laukaus epäonnistuu. Sitten mennään jälleen Manström. Hyvin HJK puolustaa kyllä tässä. Ja nyt näyttää todella hyvältä Meriluoto, mutta vähän turhan pitkälle menee syöttö. Siinä oli kuitenkin hyvä ajatus muutamalla syötällä. Vähän näyttäisi, että Heiskanen siitä lähtee tämän vaparin antamaan. Suoraan muuriin pääsee kuitenkin uudestaan palloa ja se ottaa KPV-puolustukseen. Kukisi, oi kun on hyvä laukaus. Ajerman kolmessa ja Justus Lehto kahdessa. Yhden maalin miehiä, niitä on jonkin verran. Ja nyt on tiukka tilanne siellä. Vähän nyrkkeilee jopa ohitse ja lähellä on, ettei mene tuo laukaus Raitasen kautta maaliin. KPV painaa kovasti päälle. Vielä kertaalleen nähdään itse asiassa tämä toinen tilanne. Vähän liikaa ilmeisesti suu on käynyt. Hänellä sinne boksiin ihan vaarallisesti tuleekin ja nyt jätetään siihen taakse. Mutta tällä kertaa Kuringan laukaus jää piippuun. Tekee valtavan määrä keskikentällä töitä niin hyökkäys kuin puolustus suuntaakin ja nyt tulee vaarallinen hyökkäys ja tässä näkyy Okeen taito. Mikä viimeistely ja 12 ottelu tänään ja se on 8. täysosuma ja KPV siirtyy 1-0 johtoon. Kyllä se käy nopeasti. Siinä Kähkönen syöttää. Loistava jatko Andersenilta. Ja okei. Pystyy pitämään palloa tuossa pienessä tilassa. Ja apuu pallon vastustamattomasti ohi Henrikssonin sinne maalin oikeaan reunaan. Ainakin jos oikein kuuli ja nyt tulee hyvä hyökkäys. Vallius. Viimeisimpänä kuitenkin. Eli KPV-kapteeni entinen HJK:n pelaaja. Ja nyt tulee Hajerman loistavasti. Andersen ajaa pieneen tilaa ja syöttää Hajermanille ja nyt on tila. Tai hyvin. Helsinkiläiset selvittävät tämän tilanteen. Siinä nähtiin kyllä loistavaa taitoa. Tämä hyökkäys on kyllä vaarallinen KPV:llä. Andersen. Pitkään mietitään siellä. KPV-laisetkin virittelevät sinne omaa muuria. Ja Andersen ampuu. Ja hyvä kuti, mutta vielä parempi on torjunta. Loistavasti torjuu Henriksson tilanteessa. Andersenin vapaa potkun. Näin tilanne säilyy muuttumattomana. HJK 0, KPV 1. Mutta jälleen tulee erikoistilannetta. Tässä vielä kertaalleen loistava venytys Henrikssonilta. Näin.
palloa. Hyvin on siellä kuitenkin. Oiko puolustus, näyttää ole Vallius, mutta nyt se sitten jää siihen keskustaan. Ja kuka lopulta pallo maaliin tuikkaakaan. Joka tapauksessa KPV johtaa 2-0 tätä kamppailua. Pallo jää pyörimään sinne 16 sisään. KPV johtaa 2-0 ja se alkaa näyttää siitä, että klubi 04 tippuu tämän kauden päätteeksi. Kakkoseen ei mahda minkään. Numero 16 Severi Kähkönen iskee siitä vapaapotkun erikoistilanteen jälki mainingeissa. Ja syöttö keskustaan Heiskanen. Ja nyt tulee vielä paikka, ja se on siellä, näin! Kalle Vallius kaventaa 1-2. Hiukan onnen kantamoisellakin, mutta aina kun laukoo sinne päin, niin siellä voi hyviä asioita tapahtua. Vallius iskee, ja se maistuu, ja nimenomaan tämän ottelun kannalta kauden toinen osuma hänelle. Saamaan aikaan, numero 67 nyt pallossa. Juuri vaihdosta sisään tullut ja hyvä on pallo siihen meriluodolle. Ja voi Ella Lettas, kun oli uskomaton paikka, mutta siitä vielä HJK kärki ampuu ylitse. Hyvin Röökman tulee kyllä sisään tähän otteluun sieltä laidasta. Hyvä pallo keskustaa, mutta ei mene sisään. Pitkällä haetaan meriluotoa. Oli vähän toivotaan, mutta tässä vaiheessa pitääkin vähän ollakin. Ja nyt noustaa vaarallisesti, tulee Mäkinen ja ei onnistu ratkaisussaan. Siinä oli kyllä aikas hyvä maalipaikka vaihdosta kentälle tulleella Santeri Mäkisellä. Mutta viimeistely, se on luokaton. Sisäsyrjällä hakee, mutta osuu vähän liikaa sinne. Kirivaihteen päälle oli Meriluodolla aika hyvä paikka, kun Röökman keskitti, mutta näin. HJK 1, KPV 2. Tähän päättyy kamppailu. Saadaan kuitenkin vielä molempien joukkueiden päävalmentajat haastatteluun. Tuhansien hallien kokemuksella. Kotimainen. Best Halli.